Mutta nyt tämä akka ottaa ja lähtee vähän rentoutumaan. Tänne on äiti ainoa vapaapäivä kuukauteen. Tehkää läksyt, imuroikaa, ei tupakkaa, ei viinaa ja pelikortit pois. Aamuksi puhtaat sukat ja kastelkaa kukat. Heippa! Tämähän onkin vähän hienompi ravintola. Oikein 3 tähden vaakuna hotelli eikä mikään ruokapaari. Täällä on soittokunta, kalliit paukut ja koko kaupungin kerma. Äiti istuu baarijakkaralle ja alkaa kattella uroksia vähän sillä silmällä. Tässä hommassa äiti onkin elementissä. Kun mä sinut kohtasin, oli ilta ihanin. Linnut lauloi ja kimmelsi taivaan kuu. Sinä sanoit menkäämme maalle meidän landelle. Mietin nyt juttu tää onnistuu. Äiti niin rakastaa suomalaisia iskelmiä, koska ne on niin totta. Äiti oma elämä on niin valheellista, mutta iskelmien kautta äitikin tuntee olevansa tosi. Nyt äitiä ruvetaan tanssittamaan. Komia mies kumartuu ja äiti painautuu vierasta miestä vasten ja tuntee tämän partaveen tuoksu. Äiti oli jo melkein unohtanut, miten hyvälle mies voi haissa. Vahvat käsivarret sulkevat äitin sylliinsä ja vievät ympäri parkettia varmoin ja jäntevin askelin. Mies ja tanssi tuntuvat niin hyvälle, että äitiä alkaa ihan huimata. Lattia pyörii ja kattokin pyörii. Kaikki pyörii! Ai huono saatana! Meikit levinnyt tukkosotkussa ja kaulalla jäljet, missä äiti on? Äiti kurkkaa vessaa oven raosta ja näkee vaatteensa eteisen lattialla. Äiti ei edes uskalla mennä katsomaan, että millainen esikaa siellä vuoteensa tällä kertaa makkaa. Sitten äiti muistaa kotiin jätetyt lapset.